No niin, terve. Mä oon Jukka Nousiainen, musiikin tekijä tuolta Sastamalasta. Nyt voisi lähteä tutustumaan tähän Isomman kylän kirjastoon. Ihan ensin mua kiinnostaa tietysti nämä uutuudet. Eli tässä on hyvin, kun just kun tulee sisään, niin sitten on heti niin kuin näitä, että mitä on tullut uutta. Vaikkapa nigerialaista rockia kiinnostaa erittäin paljon. Tai sitten Spermboxi, suomalaista kokeellista musiikkia. Oikeastaan kaikista eniten mua kiinnostaa tämmöiset niin kuin pienemmät julkaisut, niin kuin tämmöiset, mitä nyt ei välttämättä osaa niin kuin sillä etsiäkään. Kari Aallon kasetti on pakko kuulla. Tämäkin on varmaan loppuun myyty, että ei varmaan saa mistään kaupasta, tai niin kuin onko välttämättä saanutkaan niin kuin monesta kaupasta. Että mulla on niin kuin semmoinen tyyli, että mä en oikein osaa sille ajatella silleen järkevästi, että mä tulisin kirjastoon, että mulla on mielessä tää ja tää ja tää. Vaan sitten kun tämmöiseenkin paikkaan tulee, niin täällä on niin paljon kaikkea, että sitten on hieno lähteä vaan sillain sen niin kuin mukaan vietäväksi. Yksi, mikä kirjastossa on parasta, niin on, että täällä on paljon näitä bokseja. Ja ne on monesti se hintasi, että ei ole niin kuin varaa hankkia. Vaikka niin kuin nimenomaan kiinnostaa se tieto musiikissa. Ja sitten tätä ei saa sieltä niin kuin vaikka jostain Spotifysta. Niin kuin, että voi monenkin tämmöisen boksin niin kuin musasisältö olla siellä. Mutta ei semmoista jaksa kahlata siitä, että sitten on paljon kivempi. Tämä mä oon joskus lainannutkin. Eli tämä on tämmöinen Miettisen julkaisuista koottu tämmöinen kokoelma, eli periaatteessa tämmöinen tietynlainen näkökulma suomalaiseen rock-historiaan niin kuin 80-luvun tai 70-luvun lopulta eteenpäin. Ja tässä on niin kuin tätä varten toimitettu tämmöinen vihkonen, missä on matskua, mitä ei niin kuin löydy mistään muualta. Silloin kun mä olin niin kuin pieni poika, niin kesällä, kun ei ollut koulua, niin sitten paljon tuli luuhattua kirjastossa ja ne kaksi osastoa, missä oli, niin oli sarjakuvat ja sitten oli musiikkiosasto ja silloin se oli vielä niin kuin vinyylilevyosasto. Näissä on monesti sitä tietoa, niin sitten näissä on tavallaan se siinä muodossa, niin kuin se on niin kuin tarkoitettu, että vaikka niin kuin Ken on tehnyt tämmöisen teoksen, mikä jakaantuu kahdelle puolelle ja sitten se on tarkoitettu, että se kuunnellaan tämmöiseltä niin kuin muovin palalta ja sit ihmetellään, että mitähän ne on silloin 68 niin kuin oikein miettinyt. 68-69. Näistäkin ehkä nyt sitten kiinnostaisi joku semmoinen, mikä julkaisu on mennyt iteltä ohi tässä viime aikoina, mutta esimerkiksi Kuolema Duo, tamperelainen bändi. Otetaan tää meni muut kans ohi. Marko Haavisto, country-bändi, erittäin kiinnostava musa. Oikeastaan aika monesti mä lainaan niinku kansanmusiikkia, elektroakustista musiikkia, elektronista musiikkia ja semmosia, mistä mä en niinku tiedä mitään. Nää on oikeastaan melkein kaikki semmosia, missä mulla on jokulainen haju. Mutta tää olisi ainakin semmonen varmaan, tästä löytyy ainakin varmasti paljon. En ainakaan tiedä yhtään nimeä näistä. Lost Treasures of Bulgarian Music. Jos menisi katsoa vielä vähän kirjoja. Tässä mä huomasin heti tämmöisen, mikä mua kiinnostaa tosi paljon. Düsseldorfilaisista elektronisen musiikin tekijöistä. Tämmönen haastattelukirja. Täällä on monia mun sankareita. Niin kuin ei vitsi, ihan pakko. Suicidista, joo. En ole tämmöstäkään tiennyt, mutta ihan pakko ottaa kyllä tääkin vielä. Suicide on mun suosikkibändi kanssa täältä niinku elektronisen musiikin puolelta. Jokohan riittäisi. No niin, eli tehtävänä oli valita 3 juttua täältä. Mä en ihan onnistunut nyt siinä mielessä, että mä löysin vähän niinku liikaa, koska on niin paljon kaikkea kiinnostavaa, mutta mä löysin 3 ikään kuin tämmöistä aluetta, mitä mä voisin tässä nyt nostaa esiin. Eli löysin näitä bokseja, mitkä on semmosia just, että niitä on sit kiva hypistellä kotona
että niin kuin tässäkin on periaatteessa kirja mukana tässä Sperm-yhtyeen boksissa. Ja sitten toinen juttu, mikä on, niin on hienoa, että on näitä tuoreita kotimaisia pienjulkaisuja, niin kuin ihan kasettejakin. Sitten voi vielä joskus toivottavasti vielä parinkymmenen vuoden päästäkin tulla kuuntelemaan, että minkälainen se oli se Kari Aallon kasetti. Että, tai Kuolema Duon LP. Ja sitten mulla on tässä näitä pari kirjaa, mitä kans tekisi mieli kahmia, hirveät läjät. Mua kiinnostaa aika paljon tämmönen elektroninen musiikki tai elektronisen musiikin historia. Ja sitten tässä on pari tämmöistä sen alan juttu.